U18 poikien maajoukkue matkaa maaliskuun lopulla Kyprokselle, jossa kohdataan isäntämaa kaksoismaaottelussa. Päävalmentaja Kai Nyyssönen on nimennyt joukkueen Kyproksen leirille ja mukana on monen aiemmista tapahtumista tutun pelaajan lisäksi useampiakin maajoukkueympyröissä uudempia nimiä. Meiltä on 6 pelaajaa U19 maajoukkueen mukana, mikä on tietysti positiivinen asia. Se avaa hyvän mahdollisuuden nyt uusille pelaajille ja pääsemme katsastamaan heitä syksyn karsintoja varten, Nyyssönen kertoo Palloliiton sivuilla. Mukana ryhmässä onkin peräti 6 pelaajaa, joilla ei ole aiempaa taustaa maaotteluista. Mikael Almen, Roope Huhtala, Sean Mabinda, Jesper Karlsson, Bertti Lepo ja Eemeli Virta hakevat Kyproksella ensimmäistä maaottelumerkintäänsä. Hyvät näytöt talven aikana ovat avanneet nyt näyttöpaikan pelaajille, nyt uusina mukana olevat pelaajat ovat onnistuneet maajoukkueleireillä ja tehneet hyvää tulemista myös seurajoukkueissaan. Peliaikaa ja vastuuta on monelle tullut Suomen Cupin otteluissakin, Nyyssönen toteaa, hienoa että tavallaan ulkopuolelta löytyy tällaisia pelaajia, joilla kehitys on mennyt selkeästi oikeaan suuntaan. Ottelut paikallista aikaa, perjantai 23.3. kello 15.00 Kypros, Suomi Makario Stadium, Nikosiasu 25.3. kello 15.00 Kypros, Suomi Makario Stadium, Nikosia Suomen joukkue, Mosauer Ahadi FC Honka Jusif Ali Ilves Mikael Almen Ilves Roope Huhtala Ilves Otto Huhtanen Newcastle United FC Niklas Jokelainen Ilves Jesper Karlsson TPS Jyri Kiuru HJK Johannes Kytilä Kups Vertti Lepo JJK Sean Mabinda HJK Tuure Mäntynen 1. FC Kaiserslautern Sami Nissinen JJK Akseli Ollila Eif Tuomas Ollila HJK Eetu Pellikka Kups Joona Tiainen FC Lahti Eemeli Virta FC Lahtilähde www.palloliitto.fi Junnufutis 1234567 70. Malinen nimesi U19 maajoukkueen Sveitsi-otteluihin. U19 tyttöjen maajoukkue kaatoi Unkarin.